Vähän, että porukka tulisi kasaan tästä, eihän ne muuten varmasti löydäkään tänne. Mutta tietää, kun pilli soi, niin pitäisi olla valppaana. Ja meillä on nyt taas se aika, että pitäisi olla tämä palkintojen jako. Katos, tulehan juoksemalla oikein. Nälkä vei voitosu, sori. Okei, hyvä. Mutta kuitenkin, että nyt on melkein kaikki paikalla. Tässä puuttuu kyllä vielä yksi hyvinkääläinen, sanotaan näin. Oma yhdistyksen porukkaa, niin puuttuu. Mutta meillä oli komea kilpailu tänään ja aikaa siinä meni, mutta siinä ei voi mitään, kun siinä on eri tasosta porukkaa mukana, niin joku on nopea, joku vähän hitaampi, mutta kaikkihan ne ajaa ja jos ei saa ajaa, niin ei ne tule toista kertaa, jos vielä tänne pois, vaan ne täytyy saada ajaa loppuun kyllä. Hyvä harjoitusta se on. Mutta aloitetaan tässä heti nyt palkintojen jaolla ja mä otan nyt vähän tämmönen systeemi, että mä otan ekaksi ne ykköset ja sitten jatketaan siitä. Ja yksi oli tänään kyllä vähän ylitse muiden taas. Taas täytyy kyllä jo sanoa melkein, että se ei ole väärin sanottu. Kävi säkä. Mutta se oli Eelis Bursman. Sillä oli aika tänään 4.41. Tuohon riviin sitten. Sitten seuraavaksi otetaan nuorten ykkönen. Ja se on tämä Ilari Lepola. Sitä ajoi todella hyvin. Ja silloin oli loppuaika 6.43. Että olisi ollut kolmas ihan kaiken kaikkiaan. Onneksi olkoon. Sitten otetaan ikämies ykkönen, Lasse Aaltonen. Ei taida olla paikalla. Vai onko? Mä otan Lasselle jotain sivuun he tänne. Mä otan Lasselle sivuun. Niin saa vaan ikään toinen oli. Pojat katsekaa tänne päivänä. Ja sitten otetaan ikämies kakkonen, Ralf Frieber. Hyvä. Mikä mies? Katta nää. Mä en tää kuoraan. Hyvä. Pappa painoo tänään. Grattis. Saatan, mitkä mun peitimme? Tänne mä setelkän sen kylmäkeen. Ja nyt jatketaan. Ei, kun meillä on vielä tässä aloittelija ykkönen, Ari Strandman. Onneksi olkoon. No joo, otetaan kakkonen vielä aloittelijan sarjassa, Ralf Pietaniemi. Ja yleisen kakkonen on Erkki Lepola. Ota sä Ilari vai? Ota Erkille jotain. Sillä ei ole. Selvä. Yleensä kolmonen, Janne Kallio. Ja nelonen, Toni Westerlund. Toni lähti vaikka.
Tai saa tulokset, että otetaan jotain. No tää on jotain, niin otetaan se Tonille. Ja vitonen, Eero Mustonen. Hyvä Eero! No, jotain jää. No. Ja kuudes, Timo Aho. Ei ole hänkään paikalla. Otetaan. Mä otan pesusieni Timille. Eikö se ole sopiva? Ja seitsemäs on Lasse Vähävahe. Hänkin on lähtenyt kotiin. Kokemäki otetaan toi siihen. Kirjoitetaan tuohon Lasse. Timi. Joo, ihan Lasse Vähävahe. Kahdeksas, Jan-Erik Vuoja. Nekin lähti kokemaan, kun lähti kaikki. Otetaan tuo pesuaine suojalle. Sitten oli 9, toi Ketonen Jarmo. Suoja. Otetaan toi Ketoselle. Ja sitten meillä oli Jouni Oinas vielä. Otetaan toi. Onko joku nyt jäänyt ilman? Olen mä hyppänyt jonkun yli. Mun täytyy nyt tutkia oikein. Eeli, sitten Erkki sai, Ilari, Janne, Toni, Lasse, Rauppi, Eero, Ari, Ari, Timi, Hietaniemi, Vähävahe, Suoja, Ketonen, Oina. Oliko sulla 16? Mm. Oliko sulla 16 niitä palveluja? Yksi ei ajanut, 15 siellä vaan oli. No 15 oli. 15 oli vaan. Joo, se on ihan oikein sitten, että yksi jää. Et siellä sitten on ihan oikein ja saa nyt kiittää taas tää Hyvinkään yhdistystä. Ja sä kuulut vissiin sääksitoimikuntaa, eikö se näin ollut? Kyllä. Mikä on järjestämässä tätä hommaa. Ja nyt me ollaan tässä Vihtiparkissa ja tässä on hyvä olla, ei tässä ole mitään hätää. Me viihdytään hyvin ja saa kiittää teitä kaikki puolin. Kiitos. Eikö se näin ollut, että suunnitellaan taas niin kuin ensi talveen varten? Nimenomaan. Sitä talvikarampaa sitten taas tuolla jossain liukkalla kentällä. Aivan. Eikä se sama paikka ole. Sama paikka, joo. Suurin piirtein sama. Ja lunta saman verran suurin piirtein ja sillä tavalla. Joo, ja ensi talvena pitäisi olla kesärenkaat kaikilla. Mut helmikuussa täytyy olla talvirenkaat vielä. Niin joo. Et se on kyllä pakko käyttää niitä, mutta muuten kaikki ihan hyviä. Kiitos vielä kerran sulle erityisesti. Kiitoksia järjestäjille. Kiitos. Kiitos teille osallistujille kaikille.